Ennen videon aloittamista on syytä varoittaa. Videon sisältö on arkaluontaista ja saattaa järkyttää herkimpiä katsojia. Katso omalla vastuulla. Moi, mä olen Akseli. Tänään minulla on kunnia esittää tämän kanavan katsojille hieman selkäpiitä karmiva video. Tässä nyt kerron teille top 10 pelottavinta kasvia. Nokkonen. Olette varmasti joskus nähneet jossain tien varressa tai vastaavassa paikassa tällaisen kasvin, joka aluksi vaikuttaa täysin viattomalta, mutta ei todellakaan ole sitä. Moni varmasti tietää sen tunteen, kun luulee poimivansa täysin tavallista kasvia, kunnes aivan odottamatta kädessäsi alkaa tuntua sietämättömän polttava tunne. Tämä johtuu nokkosen tuottamasta muurahaishaposta, joka syövyttää ihoa kuin laava. Lihansyöjäkasvi. Plants vs Zombiesista tuttu pea shooter saattaa näyttää vain varsin mitättömältä pieneltä elukalta, mutta kuten käy ilmi, ne ovat kaikkea muuta. Pea shooter voi ampua lävistäviä herneitä jopa 80 kilometrin tuntinopeudella vastustajansa päin ja täten läpäistä ihon ja porautua sen alle, sekä levittää herneet ympäri kehoa, jonka jälkeen siat haistavat makoisat herneet ja alkavat jahtaamaan saalistaan. Siat nappaavat saaliin ja syövät tämän elävältä. Tämän jälkeen siat ovat syöneet liikaa ihmistä ja perivät ihmisen DNAn. Tarinoiden mukaan sika joutuu elämään ihmissikana koko loppuelämänsä. Myös Suomen kansalliskukkana tunnettu kielo on nokkosen tavoin viattoman tai jopa kauniin näköinen. Ulkonäkö kuitenkin pettää. Kielosta on löydetty sydämen toimintaan vaikuttavia glykosideja. Vaikka kielon myrkyn aiheuttamat myrkytykset ovat harvinaisia, voivat sen aiheuttamat oireet olla tuskallisia. Lievimpiä oireita ovat huimaus, pahoinvointi ja oksentelu, mutta pahimmassa tapauksessa myrkky voi johtaa sydämen rytmihäiriöihin ja lopulta jopa kuolemaan. Pelkästään tämän kasvin ajattelu saa minut jo voimaan pahoin. Olet joskus varmaan huomannut, että vaatteissasi on ollut kiinni takiainen. Tämän huomattuasi olet kuitenkin vain irrottanut sen ja heittänyt sen pois. Se mitä et vielä tiennyt voi kuitenkin järkyttää. Legendan mukaan, jos et olisi ottanut takiaista pois ajoissa, olisi tapahtunut jotain peruuttamatonta. Jos takiaista ei irroteta 5 minuutin sisällä, se alkaa hallita ihmistä. Kun takiainen on ottanut ihmisen valtaansa, se alkaa julkisesti nöyryyttämään sitä kaikilla mahdollisilla tavoilla. Pahinta on, että ihminen on tietoinen koko tämän ajan. Nöyryytyksen jälkeen takiainen vain katoaa. Ruusunmarjapuska on puskista pahin. Puska ei itsessään ole paha, mutta sillä on 2 ikävää puolta. Ensinnäkin, jos satut kaatumaan kyseiseen puskaan, voisi olla erittäin kivulias kokemus puskassa olevien piikkien takia. Se ei kuitenkaan ole pahinta, mitä voi tapahtua. Ruusunmarjassa olevat siemenet aiheuttavat erittäin voimakasta kutinaa. Kutina on niin voimakasta, että joidenkin ihmisten sanotaan raapineen itsensä hengiltä tämän takia. Huhutaan myös, että toisen maailmansodan aikana Natsi-Saksa olisi käyttänyt ruusunmarjasiemeniä aseena tai kidutuskeinona. Kannukasvi on yksi tämän listan pahimmista, jonka takia se onkin nostettu näin ylös listalle. Kannukasvi kuuluu lihansyöjäkasveihin ja se käyttää ravinnoksen selkärangattomia. Se houkuttelee saaliin reunalleen kirkkailla väreillä, josta hyönteinen liukkaan pinnan takia putoaa kasvin sisään. Kasvin sisällä on happoa, joka sulattaa saaliin, josta kasvi imee ravintoaineet itselleen. Myyttien mukaan 1700-luvulla ihminen erehtyi luulemaan kannukasvia moderniksi WC-pöntöksi, ja istuessaan sen päälle kasvi söi hänet. Edes hänen luunsa eivät selvinneet kasvin voimakkaalta hapolta. Voikukka.
Tässä kerron työnantajani karmean kokemuksen. Oli kaunis kesäpäivä ja Niken luokka oli retkellä niityn läheisyydessä. Niityllä kasvoi paljon kauniita kukkia, jotka herättivät hänen huomionsa. Hän poimi kimpullisen voikukkia ja alkoi hieromaan niitä käsivartensa. Hänen kätensä muuttui keltaiseksi. Aluksi kaikki oli täysin normaalia, mutta muutaman minuutin jälkeen käsi muuttui täplikkääksi ja se tuli täyteen paiseita ja alkoi mätänemään. Nikke kerkesi juuri huudella kätensä vedellä ennen kuin oli liian myöhäistä. Voikukat tappavat. Kaikkien tuntema kaktus on ehkä yksi maailman pelätyimmistä kasveista. Kaktuksen piikkien aiheuttama tuska tuottaa valtavan määrän kipua ja nenänvuotoa. Pahin kaikista oireista on kynsien kasvaminen. Jos kaktuksen piikit jäävät ihoon kiinni, ne täytyy poistaa. Piikkien poistaminen sattuu myös erittäin paljon. Sanotaan, että jotkut ovat kaktuksen pistojen aiheuttamien traumojen kautta saaneet kaktusfobian. Ennen kuin paljastetaan listamme pelottavin kasvi, haluamme kiittää Raid Shadow Legendsia videomme sponsoroinnista. Raid Shadow Legends on ilmainen RPG PvE-peli iOSille ja Androidille. Pelissä on 400 eri pelattavaa hahmoa. Raid Shadow Legends on valittu Google Playn parhaimpiin peleihin. Liity Pasin ja Laten voittamattoman klaaniin ja saa ilmainen 4 tähden pelihahmo heti. Lataa Raid nyt videon tiedoissa olevasta linkistä ja aloita eeppiset seikkailusi Raidin häkellyttävässä fantasiamaailmassa. Orvokit ovat orvokkikasveihin kuuluva kasvisuku, johon kuuluu 400-500 lajia, joista useimmat elävät pohjoisella pallonpuoliskolla. Orvokkeja kasvatetaan myös paljon koristekasveina. Useimmat orvokit viihtyvät kosteissa ja varjoisissa paikoissa, kuten puiden ja pensaiden alla. Orvokeilla on tyypillisesti sydämen muotoiset lehdet ja epäsymmetriset viisiterälehtiset kukat, joissa yksi iso terälehti suuntautuu alaspäin ja loput 4 ovat pareittain symmetriset sen yläpuolella. Useimpien orvokkilajien kukat ovat violetin värisiä. Orvokilla on myös erittäin pelottava ja uhkaava naama, ja sen juuret voivat peittää 10 neliökilometrin alueen. Kiitos kun katsoit videon, tykkää videosta ja tilaa kanava. Jos video saa 10 tykkäystä, voimme taata kanavallemme lisää tämän kaltaista sisältöä.